Sä oot mukana tämmöisessä heppakaveritoiminnassa. Mistä siinä on kyse? Siinä on kyse niin kuin nuorista, jotka ei pärjää koulussa ja niillä ei niin kuin suju koulu hyvin. Ja siinä niin kuin työskentellään niin kuin hevosten kanssa ja totutaan niin kuin arkirytmiin. Ja mitä kaikkea hevosen kanssa pääsee tekemään? No siinä pääsee niin kuin harjaamaan ja sitten tekemään kaikenlaisia semmoisia aktiviteetteja hevosen kanssa, että siinä pystyy tutustumaan hevoseenkin ja sitten niin kuin kaikenlaista tämmöistä ja sitten pääsee myös varmaan lenkillekin ja äläpäs nyt pidä sinne. Joo ja kaikkea niin kuin kaikkea. No, kyllä se aluksi vähän jännitti, mutta sitten kun mä niin kuin annoin sen vaan haistella ja sitten niin kuin mä aloin tottumaan siihen. Ja sitten, että kun mä oon käynyt useamminkin, niin sitten mä oon tottunut vielä enemmän siihen. Ja mikä on ollut kivointa toiminnassa? No, ehkä se, niin kuin, että saa olla enemmän niin kuin hevosten kanssa tekemisissä ja sitten auttaa muita ja tehdä hevosen ja itteensä olo tosi hyväksi. Ja sitten aina kun pääsee kotiin, niin on hyvä mieli. Että tässä saa niin kuin paljon kavereita ja sitten todella paljon itseluottamusta ja sitten myös heppakavereitakin.